olitteko te tulossa mun opastuskierrokselle? Anteeksi, olitteko te tulossa mun opastuskierrokselle? Tämä kierros kestää vain 4 minuuttia. Kierrämme muutamia taloja eri puolilta Suomea ja mä kerron niistä sitten tarkemmin. Tämä ulkomuseo perustettiin 100 vuotta sitten. Se en ollut minä, se oli Akselola itse, joka osti Niemelän torvaan Kongingan kaalta. Hankin Soken Heikin talon ja toi sen tänne maalta. Täällä unohtuu Google ja huule alta vistat, koska tätä paikkaa hallitsee työvuorolistat. Saat 6 päivää duunia ja 2 vapaata. Ei siinä opas vartija paljon levätä saada. Etenkään kun jatkoilla lattialla saa maata, kun kaikille ei senky paikka aina voi taata. Aamulla 5 naisen vierestä herään, Peter Nykodia kuunnellaan ja kamani kerään. Tää on saakeli hyvä jengi, olis duunissa täällä. Ja silti riittää bileitä melkein joka säällä. Vuodesta toiseen niinku S-tarrat pyörii pailuissa uskollisesti vanhat parrat. Tätä museon laivaa luotsaa Marianne, mutta älkää silti olko huolissanne. Saaren tatuointikilpailu voittaa Kirvarianne, ja koululaiset pysykää aloillanne. Olkaa kiltisti siinä nyt vaan paikoillanne, kun teitä johdattaa opasvartija Teemu Ojanne. Seurasaaressa nähdä saat selkämän ja hallan, ja Antti Kurssi ja Ivars on hienoja vallan. Ei mitä biisi seuriksenkin eniten dikkaa. Madonnaa, Backereitä, Prodigia, Kikkaa. Hitaa takitanssitaan ihan poski vasten poskee, mutta siitä pidä mielessä esineensä koskee. Liput on kuin seuroo, jos oot 18, lapset ilmaiseks, ootte kuulle tarjousta moista. Siis tervetuloa Seurasaaren ulkomuseoon, ulkomuseoon, ulkomuseoon. Liput on 6 euroa, jos oot 18, lapset ilmaiseks, ootte kuulle tarjousta moista. Siis tervetuloa Seurasaaren ulkomuseoon, ulkomuseoon, ulkomuseoon. Tarunan kirkko rakennettiin 1686, se ei oo siis ihan uusi tuttavuus. Krusifiksi, lisäistymät, hautakapelly ja haudan pohjalla makaa Akselola Heikkeli. Niin kuinkas vanha tämä kirkko olikaan? Jos joku se vielä kysyy, niin kohtauksen saan. Samat kysymykset kuulla saa jatkuvasti. Mikä suonessa tuo on? Se on sakasti. Keväällä koululaisia opastan aamusta iltaan asti ruotsiksikin, vaikkei tosiaankaan sujuvasti. Kirkosta saamme kiittää Arvid Hornia. Saat turisteille selittää sama tarina kornia. Kuinka palavasti Arvid rakasti Ingeborg Yldenääriä, tai ehkä Arvid van Dikkas Ingeborgin sääriä. Opas vartijana pitkään saat hääriä, että voisit tehdä kunnon fääriä ja suuret rahat kääriä. Mut älkää vetäkö johtopäätöksiä vääriä. Me oppaat ei olla mitään vanhoja jääriä, eikä harrasteta mitään sekundääriä. Vaan voilusti juoda viinaa valtavia määriä. Liput on 6 euroa, jos olet 18, lapset ilmaiseks, ootte kuulleet tarjosta moista. Siis tervetuloa Seurasaaren ulkomuseoon, ulkomuseoon, ulkomuseoon. Liput on 6 euroa, jos olet 18, lapset ilmaiseks, ootte kuulleet tarjosta moista. Siis tervetuloa Seurasaaren ulkomuseoon, ulkomuseoon, ulkomuseoon. Ethän meistä oppaista väärää käsitystä muodosta, vaikka meillä onkin kartano kahiluodosta. Siellä turisteja opastaa Vallinheimon Olli, ei herran kesä huoneessa soi siis molli. Kun jengi suunnistaa huotsikaan kinkikalla ville, täällä meno voi olla liikaa sunnupille. Niin oliko teille jo ne liput? Ei, me vaan vähän tästä ovelta kurkistetaan. Mutta tuollapa se komea talo onkin vasta. Se on Perttinotsa rajan takaa Karjalassa. Siellä jötiä pitää p***ikkinen. Vain Denso laattaa kesken kierroksen. On Spirnon talo ihan hyvä mesta, vaikka onkin täynnä ihme sanoin niinku kolpitseja käspaikka. No is it this something? Sanoi jenkin turistit, kun ne kulkee näitä Seurasaaren polkuja pitkin. Niin anteeksi, oliko teille jo liput? Niin anteeksi, olihan teille jo ne liput? Tämä heitän tässä kappaleen kauneita Suomi-riimiä, sillä olenhan osa tätä rautaista Liput on 6 euroa, jos oot 18, lapset ilmaiseksi, ootte kukulle tarjousta moista. Siis tervetuloa Seurasaaren ulkomuseoon, ulkomuseoon, ulkomuseoon. Liput on 6 euroa, jos oot 18, lapset ilmaiseksi, ootte kukulle tarjousta moista. Siis tervetuloa Seurasaaren ulkomuseoon, ulkomuseoon, ulkomuseoon. Liput on 6 euroa, jos oot 18, lapset ilmaiseksi, ootte kukulle tarjousta moista. Siis tervetuloa Seurasaaren ulkomuseoon, ulkomuseoon, ulkomuseoon. Liput on 6 euroa, jos oot 18, lapset ilmaiseksi, ootteko kuule tarjousta moista. Siis tervetuloa Seurasaaren ulkomuseoon, ulkomuseoon, ulkomuseoon.